No niin, rakkaat katsojat, se on sillä lailla, että tuota pikaa tonne elokuvateattereihin iskeytyy tämä Liam Neesonin tähdittämä uutuus remake-elokuva sitten tästä The Naked Gunista, eli kauhulla odotamme sitten Abbassin kanssa, että mitähän helvettiä se tässä tulee. Mutta kuitenkin tuttuun tapaan tehtiin sitten vähän taustatyötä tässä sitten ja katseltiin sitten nämä kaikki alkuperäiset Naked Gunit ja lähdettiin siitä, että oikein käsiteltiin tää sitten, tai käytiin läpi tää Police Squad, eli The Complete Series, eli tämähän on siis koko tää konsepti on lähtenyt sitten näistä siis TV-sarjasta, joka on sitten tää Zucker Abrahams Zucker porukan luoma sitten. Joo. Sarjahan ilmestyi 82 ja se piti sisällään 6 jaksoa. Nämä jaksot kesti tämmöiset niin 20-24 minuuttia per jakso. Joo. Ja näitä oli vain 6 kappaletta tosiaan. Oliko se CBS-kanavalla sitten, missä pyörittiin tätä sarjaa? Olisiko ollut se tai ABC? Jompikumpi. Ja siis tämähän lopetettiin kesken tää sarja, että niin kun, ilmeisesti syy oli se, että ihmiset ei vaan ymmärtänyt siihen aikaan. Porukka ei keskittynyt, kun tää oli komediasarja, niin... Niin siis sillä että niin ihmiset ei varmaan ole tuttu näkeen niin semmoista komediasarjaa, missä ei ensinnäkään naurua. Joo. Ja sitten niin tää huumori on semmoista, että sun pitää oikeasti katsoa sitä ohjelmaa. Että siis sä et voi niin vaan kuunnella sitä ja näin. Mutta niin kuin, tässä, eli sitähän ennen, niin kuin, tiedätkö, sekin kannattaa mainita tässä, että siis nämä oli tehnyt toi Abrahams Zucker, niin porukka, niin siis hei me lennetään elokuvan sille noussut vähän niin kuin maailman maineeseen ja siellä varmaan sen elokuvan kuvauksessa sitten tavannut tämä Leslie Nielsen, sitten, joka ei varmaankaan esittelyä kaipaa, mutta esitellään nyt kuitenkin. Eli Leslie Nielsen näyttelee Frank Drebin nimistä äijää, joka työskentelee Police Squadissa. Ei tässä itse asiassa kaupunkia koskaan mainita, mutta veikkaan, että Los Angelesista on kysymys. Niin, ainakin tuossa leffassa se on. Mutta niin. Ja hänen toilailuita, joka jaksossa selvitetään joku murha tai vakava rikos ja hän lähtee sitä selvittämään ja ilman toilailuita näitä selvityksiä on mahdoton tehdä. Joo, tää vähän niinku pelailee niinku tämmöiselle vähän niinku film noir elokuvan kliseillä tällä ja siis tää niinku komiikka tässä on niinku hyvin paljon semmoista, missä sanotaan, tämmöistä niinku slapstick-mäistä, että niinku jotain tapahtuu. Siis niinku mitenkä sen selittää? Se on niinku näsäviisasta huumoria, tiedätkö? Ja siis niinku tää sanailu on justiin tätä cigarette, yes I know. Bingo siis se on niinku, mä en tiedä onko se niinku slapstick-huumori sitten vai screwball-huumori ja tällä, mutta tää on slapstick on enemmän törmäilyä muistaakseni. Niin, sano vaan screwball-huumori ja tää on helvetin vaikea niinku komedian laji, siis loppujen lopuksi. Joo, ja siis tekijät sanoo, siis yksi syy, miksi tämä myöskin jäi 6 jaksoon, johtui siitä, että ideat yksinkertaisesti alkoi loppumaan jo 6 jakson kohdalla kesken. Joo, vois kuvitella, että niinku on vaikea keksiä kyllä niinku enemmän niinku tapahtumia tähän. Ja tosiaan niin Frank Drebin ja sitten Ed Hocken, joka on sen työpari, ja sitten oli tää Nordberg on muutamassa jaksossa. Joo, ja Al on se Tiny, mikäs se oli, Tiny Ron vai mikä se näyttelijän nimi? Joo, Tiny Ron. Niin, ja siis vittu mikään koko, se ei mahu sinne ruutuun. Joo. Ja jaksoja on sitten The Substantial Gift, Ring of Fear, The Butler Did It, Revenge and Remorse, Rendezvous at Big Gulch, Testimony of Evil. Ei nyt varmaan mennä tässä nyt niinku yksittäisiin jaksoihin. Kaikki käsitteli enemmän tai vähemmän henkirikosta. Joo, siinä aina joku on murhattu tai joku kuolee ja sitten Frank Drebin saapuu paikalle. Ja sitten aina tämmönen niinku juokseva vitsi tässä on se, että niinku, käydään niinku aina täällä kengän kiillottajalla hakee siltä niinku neuvoja. Se mies tuntuu tietävän niinku ihan kaiken, mitä kaupungissa. Se tietää kaiken. Siis ihan kaikesta kaiken jo. Ja sen kannattaisi ehkä tehdä jotain muuta kuin kiillottaa kenkiä kyllä tänään. No jos se tietää jo, että missä on ydinohjelma. Ja sitten myös tässä on niinku, luonnollisesti näitä niinku sanailuhuumoria ja sitten tämmöistä niinku fyysistä komediaa justiin. Kaikkea tämmöistä absurdia tapahtuu. Mutta tää on justiin semmoinen asia. Esimerkiksi justiin no se vitun paskafilmi tulee heti aina mieleen, se Ricky 1. Ne yrittää tehdä samanlaista huumoria, mutta ei se niinku vittu toimi yhtään niinku. Siis se vaatii sellaista tietynlaista niinku, sekä näyttelijältä että ohjaukselta niinku. Mä voin sanoa, missä se parhaiten toimii, niin Z.
Eli, chat. eli siis niinku Abraham Zucker porukalla, ne osaa tämän homman ihan vitun hyvin. Mulle ei tuu ulkopuolelta niinku... Mulle tulee yksi. Mulle tulee yksi kanssa, itse asiassa kaksi. Ne. Hei me lennetään 2. Sehän Se on on täysin, hyvä. joo, Se on se on täysin eri porukan tekemä ja Loaded Gun. Mun piti sanoa, ladattua se. Niin. Siis se on se, että no okei, niin kuin periaatteessa hei me lennetään, siinä on niin kuin, siis se kierrättää tosi paljon niin kuin samoja vitsejä, joten se on niin kuin ymmärrettävää. Niillä on ollut semmoinen malli siihen tehdä. Mutta Loaded Gun, ladattua se on semmoinen, mikä mun mielestä onnistuu tosi hyvin tossa. Miksi ette vittu julkaise, please, joku Blu-ray. 4K, Blu-ray tai 4K. Edes Blu-ray, missä on Loaded Weapon, en tiedä ne. Mutta joo, palataan tähän. Ja niitä kliseitä vielä, mitä joka jaksossa on sitten, niin kun on sitten tietysti aina kun ne saa riston kiinni, niin se on aina se viimeinen kohtaus se, että niin kun, haha, nyt hän istuu siellä State Penitentiaryssä ja näiden muiden Sally Fieldsin ja näiden, aina se latolla ne niin luettelee ne rikolliset, mitä edellisessä jaksossa on heidän kanssaan ja sitten se kuva pysähtyy, niin kuin sellainen stillikuva. Missä ne nauraa, mutta se idea on tässä se, että ne niin kuin, kaikki muu siellä taustalla jatkaa elämäänsä. Että se ei niin pysäytyskuva, vaan ne vaan niin jähmettyy ne näyttelijät paikalle siihen samaan paikkaan. Sitten jotain tapahtuu, esimerkiksi yhdessä jaksossa apina riahuu siinä. Ja... Joo, ja sitten yhdessä alkoi katto tippua ja näkee ihan selvästi, että yhtä näyttelijää ihan oikeasti sattuu ihan kunnolla. Ja sitten yhdessä kaataa kahvia siihen nakkien joo, päälle. ja se näkee selvästi, että Leslie ylittää siltä, koska sitä vitun kuvaus loppuu. Joo. Siis kaiken kaikkiaan mun mielestä tosi hyvä sarja. Siis. Onhan se. Ja se on näitä harvoja sarjoja. No okei, tietysti senkin takia, että tää on tosi lyhyt. Ja nyt me katsottiin oikeasti tällä yhdellä kerralla. Siis me katsottiin yhdellä istunnolta kyllä. leffa ja sarja. Siis tää on vaan niinku 2 tuntia ja 24 minuuttia nämä kaikki jaksot. Että tämän pystyy helposti mun mielestä yhdeltä istunnolta Todella helposti. katsoa. Ja ei tee edes tiukkaa. Ei tee tiukkaa, mutta kumpikin me tultiin siihen johtopäätökseen, että tämä sarja on parhaimmillaan pienissä erissä. Eli 1-2 jaksoa sä katot putkeen ja sen jälkeen pidät vaikka päivän tauon. Joo, ehkä se on sellainen, kun se on kuitenkin tämän, vähän niin kuin tämä oman niin kuin formaattinsakin orja, kun se on niin kuin se 24 minuuttia, niin kyllä se väkisinkin se toistaa vähän samanlaista kaavaa siinä. Ja siinä ei ole mitään vikaa, mutta tällä kun maratonaa ne läpitte, niin se vähän niin kuin alkaa tuntua siltä, että niin, okei, tämä vitsi oli jo. Niin. Kyllä siis noin kaksi vikajaksoa vähän jopa alkoi erottumaan, että niin kuin, ne yritti väkisin alkaa jotain uutta keksimään, jätti vanhoja juttuja pois. Ja se piti tässä mainita myös, että siis Joe Dante on ohjannut pari näistä jaksoista. Eli kakkosjakson viimeisen jakson. Joo, että semmoinenkin pieni yksityiskohta. Mutta mikä menestyshän tämä ei ollut aikanaan, ei todellakaan, että kyllä mä väitän, että niin. se mikä sen isoimmin se purkin aukas varmaan taisi olla Top Secrets. Ja sitten, joka tuli siis 2 vuotta tämän jälkeen, ja sitten viimeisen silauksena siellä sitten teki Naked Gun. Niin ja siis Naked Gun, siis tää leffa kun se tuli 88, niin sittenhän tää tuli uusintana. Ja silloin tää sai paljon enemmän huomioon. Kyllä. Ja mun ymmärtääkseni sitten vasta tää näytettiin myös Suomessa. Kyllä, 91. Joo, mä muistan, että siis mä oon katsellut tätä televisiosta, kun se on tullut. Viimeinen päivä joulukuuta vuonna 1991 tämä alkoi tulemaan uudestaan TV:stä. Tää ei tosiaan tieto, mutta mä oon jotenkin hämärästi muistelisin, että tää olisi ollut TV2, kun olisi tullut. Mutta hei, jos joku katsomasta tietää paremmin, niin pistä ihmeessä viestiä siihen. Itse muistan selvänä se, että joskus 90-luvulla ja 2000-luvun taitteessa tämä tuli vielä uudestaan. Joo, varmaan on tullut jo. Joo, no siis ihmettelen kyllä, että niinku, minkähän takia tätä ei ole niinku lähdetty reboottaamaan. Niinku, vaikka niin nyt, sarjana. Niin. En tiedä, niinku, ei varmaan kannata antaa ideoita noille mediajäteille, koska nythän tosiaan se leffasta tulossa remake. Mutta siis tällaisenään tämä on mun mielestä, vaikkakin on vähän jaksoja, kyllä tämä on mun mielestä aika hyvä ja aikaansa edellä oleva sarja. Sehän siinä oli, että kun nähän oli tuottajat silloin lähti painostamaan jopa tekijöitä, että hei, tämä pitäisi ihan ehdottomasti saada nauretuksi. Ja nämähän vastusti sitä viimeiseen asti, että ei vitussa, että tämä tehdään niin kuin meidän ehdoilla. Ja tämä oli niin aikansa edellä, että vasta 90-luvun ja 80-luvun niin kuin siinä 90-luvun alussa ja 80-luvun lopussa tämmöinen juttu alkoi sitten menemään läpi. Joo.
vähän sama juttu kävi ton se Sledgehammer-moukarimiehen kanssa, että sitäkin niinku painostettiin, että pistäkää oikeasti naurut. Ja ne oli tehnyt testiyleisönäytöksen, se oli kuulemma ollut parempi ja sitten se oli vaan se, että ei vittu, ei mun mielestä se olisi pilannut vaan niin. No siis, koska mä en tarvii ohjausta silloin, että milloin mun kuuluu nauraa. Ja se, jotenkin se olisi ollut tosi, niinku tosi sopimatonta mun mielestä tähän täysin. Niin. Siis niinku, silloinhan se olisi pilannut tämänkin. Niin. Joo, mutta niinku, okei. Siis tällaisena, miten se on, niin kyllä mä annan, siis tää on uniikki sarja. Mä voin heittää näin komediasarjalle, niin jos mä annan 4 tähteä. 4 tähteä kyllä. Että niin tämä siis on ihan käsittämätön iso pala historiaa. Siis komediallista historiaa. Saatat huomioon millaisia 80-luvun ja 90-luvun komediat oli. Kyllä niin kuin tää oli muun muassa semmoinen suunnannäyttäjä tosi vahvasti. Tekijät kuitenkin oli sitä mieltä, että siis he haluaa yrittää tätä samaa ideaa vielä kerran, koska uskoivat siihen ideaan. Ja myöskin uskoivat siihen, että sen takia, että tämä TV-sarja feilasi silloin aikana, oli se, että se formaatti oli TV, että niin kuin ihmiset ei oikeasti katso sitä, katsomalla vaan ne seuraa jotain muuta tekemällä. Kyllä. Joten päättivät sitten kokeilla yhden kerran vielä ja tuoda oikein elokuva sitten vuonna 1988 ja pääosissa jälleen kerran Leslie Nielsen ja samat ohjaajat, Zucker, Abrahams, Zucker tai tuotanto ja siitähän tuli sitten Mies ja laston ase, The Naked Gun. Joo. Se on pari hahmoa vaihto. Yksi vaihtoi ihan hihon väriäkin. Että. Niin. Joo, eli samat hahmot palaa, mutta oikeastaan ainoa samat näyttelijät on ainoastaan Leslie Nielsen ja sitten se laboratorioäijä. Joo, ja sitten se äällä. Niin se iso ääni. Joo. Mutta sitten George Kennedy nähdään Ed Hockenin roolissa ja sitten tietysti toi O.J. Simpson. Nordberg. Tämä elokuva alkaa musta helvetin hauskasti. Siinä Nordberg on salaista tehtävää suorittamassa satamassa ja sitten se törmää niihin rikollisiin ja sieltä ne elokuvan pahiskin nähdään. Eli Ricardo Montalban, eli itse Khan tuosta Wrath of Khanista, niin se näyttelee sitä, mikä se äijä, Ludwig. Joo. Joku pahis, niin jotain huumepisteksiä ja se semmoinen aivopesubisnes, että ne on salainen suunnitelma ja ne ampuu Nordbergia niin, että se törmäilee seiniin ja uuneihin ja tällä ja näin. Mutta sittenhän se lähtee se tarina pikkuhiljaa avautuu siitä, kun ne alkaa selvittää, että miksi joku teki Nordbergille näin ja mitä siinä on takana. Joo, ja sitten siellä alkaa selviämään, että siellä halutaan Englannin kuningatar halutaan päiviltää ja milloin se parhaiten saa päiviltää totta kai julkisella paikalla ja baseball-ottelussa. Milloin ei kuningatar baseballia käydä kattelemassa. Ja mä en usko, että niinku kukaan on siellä, siellä kotikatsomassa sillä lailla, että vittu näin spoilaa tämän, koska mä en ole ikinä nähnyt tätä. Siis Ludwig on tämän kaiken takana, sillä on kaukosäädin, missä pystyy jotenkin vaikuttaa ihmikseen. Niin. I must kill. Niin, että se on aivopestetty tappaja sitten, mikä ei itse tiedä olevansa tappaja, niin se on se pää tää juoni tässä. Ja siitähän ne sitten koko ajan sitten Frank Drebin ja Ed Hocken sitten selvittävät tässä. Ja sehän johtaa moniin erittäin hauskoihin tilanteisiin. Tämä siis on oikeasti hands down. Jos multa kysyy, niin top 3 maailman parhaita komedioita. Joo, ei voi mitään. Niin. Ei voi mitään. Ja tämä on edelleenkin siis ihan mieletöntä tavaraa. Ei tämä aika ei ole syönyt vittuakaan tätä elokuvaa. Niin suoraan sanottuna tämä on niin freshia nähdä kaiken tämmöisen paskojen komedioiden sijassa taas tämmöistä. Ja siis nyt kun me katsottiin nämä ihan peräkanaaneja, siis tämä elokuva tämän sarjan idea, mutta se niin kun lähtee tekemään oikeasti elokuvaa. Tämä tuntuu paljon isommalta kuin tämä sarja, vaikka se ottaakin monta samanlaista vitsiä siitä esimerkiksi, jos kun heittää tyynyn naama. Ja sitten se, että niin kun ammutaan lähietäisyydeltä. Niin, on tällä. Ja sitten niin se, että, niin kun, että se on vaarallista herätä aamulla tai pistää naamaansa tuulettimeen, niin sama juttu oli tossa. Ja sitten se, että niin kun, kaksikin voi pelata tätä peliä, se ottaa sen poliisi ottaa panttivangin. Ja pahis panttivangin. Niin, kiertää paljon vitsiä, mutta niin kun, siis, kyllä tämä on niin kun, siis jotenkin niin kun, tuntuu, että kaikki palaset on osunut oikein loksahtanut kohdilleen tässä. Leslie Nielsen olisi ansainnut Oscarin tästä. Siis tämä on ihan oma kategoria. Semmoinen, mä väitän,
että tämä on yksi kaikkien aikojen parhaita komediasuorituksia, mitä on kukaan koskaan tehnyt. Kyllä, ja siis tässä tekee sen niinku vitu hyväksi sen, että niinku kaikki ne tässä niinku on periaatteessa on tosi tosissaan. Siis nämä on niinku, kaikki on niinku, siis kukaan ei ole siinä niinku semmonen niinku, tiedätkö, niinku, Mä tiedän, mitä niinku in joke, vaan niinku, kaikki on niinku ihan käyttäytyy asiallisesti ja Frank Drapininkin on sellainen, että niinku, se ei ikinä ole semmonen niinku komedia-äijä, niinku sellainen niinku jotain tällaista tehdä näin, mutta niinku, siis kaikki perustuu siihen, että kaikki vedetään vähän niinku vakavalla naamalla. Joo, ja siis niinku, jos niinku hyviä vitsejä tässä kerrotaan, niin tässä on semmoinen autokoulukohtaus, mikä on siis ihan mieletöntä tavaraa. Stick your hand outside the window. Now extend your middle finger. Middle finger. Et siinä on siis tommosia niinku pikkujuttuja, mihin on niinku lyöty ja sitten etenkin just Leslie Nielsen, kun se pääsee loistamaan, kun se menee silleen, now Barbara, step on it. Step on it. Joo, siis tää on niinku ihan täynnä tämmösiä niinku klassikkovitsejä justiin, tää tyynynaama. Joo, ja ihan mihin paikkaan mennään, niin vittu autolla kohelletaan. Aina menee autolla päin ja sitten se, että I love you, yes I love you too, ja sitten se sanoo, että niin kun, ei tarkoitti varmaan sitä veneen nimeä se I love you, I realized it. No. Nämä on semmoisia, mitä me ollaan niinku toisteltu, niinku, tiedätkö joskus stress-videokuvauspaikalla aina. Bingo! Bingo-kortti. Siis tässä on niinku melkein koko ajan. Ja se kohtaus, missä toi Frank Drebin menee sinne Ludwigin toimistoon yöllä ja se aiheuttaa hirveän kaaoksen siellä. Kaikki syttyy palaa ja vittu piano soi itsestään tällä. Ja kun se menee sinne sinne katolle, tai sinne niinku mikä siitä ikkunan ulos. Ikkunalaudalle. Niin siellä niitä patsaita, missä on se iso kyrpä. Niin. Joo, siis mä muistan, kun mä näin sen ekan kerran sen kohtauksen. Siis mä olin katketa naurusta. Mutta nyt sen on nähnyt niin monta kertaa, niin ei sen enää, kun se tietää, mitä tapahtuu. Joo, mutta kyllä kun ymmärretään, miten tehokas kohtaus on kyseessä. Että sä et voi olla, jos ekan kerran näet, niin aivan taatusti kikata menee. Ja siis tolla, että niin mä voin sanoa noin, että mä muistan, kun mä näin tän ekaa kertaa. Niin siis se jo kertoo jotain, että niin kuin, Jumalan kautta tässä on jotain uniikkia. Meinaan, ei kauhean montaa komediaa ole sillä, että mä sanoisin, että niin okei, mä muistan, että tässä kohtaa mä nauroin silloin ekaa kertaa, kun mä näin tämän. Kyllä mä muistan, että Loaded Weaponissa oli, että ole kun kotona, siellä se alkaa repiä housuja pois. Mä ekan kerran vittu repäsin ihan täysin. Mä olin vielä leffateatterissa, katoin sitä. Mä nauroin ihan hullun lailla katketakseen. Mä muistan Loaded Weaponista parhaiten, että is that her? No, that's her picture. Näyttää kuvaa muijasta. Siis just tämän tyylistä huumoria. Se on niinku pöllitty se Loaded Weaponin huumori niinku tästä justiin, niinku tämän tyylistä. Se varmaan yritti siihen aikaan National Laboons. Yritti varmaan vähän niinku siirtyä enemmän tämän tyylisiin. Niin. Että sitä ennenhän se oli vähän niinku tämmöistä niinku faijalla hommahanskassa tapasta komedioiden varassa. Kyllä tää on semmonen komedian tyyli. Siis varsinkin siitä kuuluu mun mielestä niinku ehkä isoin kunnia varmaan Leslie Nielsenille. Kyllä. Se on luonut tämän niin kuin, vähän niin kuin oman komedialajinsa sitten. Ja siis niin kuin, sehän on jännää, että Leslie Nielsen ei ollut mikään komedianäyttelijä ennen Airplanea. Että mä voin sanoa tuon Police Squadin ja sitten Naked Gunin välissä oli se, 6 vuotta. Ja siinä välissä se teki aika paljonkin tavaraa, mutta ne oli kaikki vakavia. Eli vasta tämä Naked Gun teki hänestä niinku komedianäyttelijä. Komediatähden. Niin. Siis ihan niinku yhdessä yössä. Koska ton jälkeen hän ei enää vakavaa tehnyt. Joo. Ja sen jälkeen tuliko se heti seuraavan vuoden, parin vuoden päästä toi 2 tuli sitten. Ja sen jälkeen tuli näitä sitten surullisen kuuluisia kaikkea Leslie Nielsen erilaisia komedioita. Se Naked Space ja Takaa ajettu ja Spy Hard. Ja tiedätkö, mä en muista, että mä olisin ikinä nähnyt yhtäkään niistä. Pistää ihmisen kommentti, jos haluat, että puhutaan lisää näistä Leslie Nielsen. Sanotaan Leslie Nielsen exploitaatioelokuvista sitten myöhemmin. Mutta joo, mun mielestä tää on tosi virtaviivainen komedia. Ja siis tämän tyylisen huumorin, niin kuin, siis ihan ehdoton kulminaatio kyllä. Niin kuin, että ja kun tää ei ollut pelkästään myöskään komedia. Tää oli tosi hienosti kuvattu, tää oli kivan näköinen, tässä oli aivan mieletön soundtrack. Ja tässä oli hyviä cameo-rooleja. Mun mielestä tää oli ihan vitu hauska rooli tällä
tällä Vierail Jankovitsilla. Joo, Vierail. Että joo, että hän oli sun kanssa saman aikaan koneessa, kun se alkoi pitää puhetta yleisölle. Mä sekoitin muuten joo, no okei, me puhutaan varmaan kohta siitä, mutta Vierail Jankovin on siellä kakkosessa myös. Se on se äijä, se on kopioitu se kohtaus sitä Police-kodissa, mutta se on siellä, tiedätkö... Yrittää pidättää. Niin. No tai joo. siis ne on siellä, joo, no se on käsittelystä kohta. Sitten tämä vielä pitää mainita, että siis tämähän on tullut 4K:na tämä ensimmäinen elokuva, mutta mä en nyt ihan riemusta kiljuja lähtenyt päivittämään sitä, kun siis 30. Ja siis niinku ihan tavallinen paketointi, ei mitään ekstroja. Ja sitten vielä katoin arvostelusta, niin kuvanlaatua nyt ei erityisemmin hehkutettu, että siellä on jotain tämmöisiä niinku, DNR, siis pakkausongelmia, tai siis on kiilotettu ja kaunisteltu ja sitten sellaista niinku motion blurria nähtävissä. Mä voin, sitten jos tulee joku tarjous, tiedätkö, että niinku 5 vaikka 40, niin mä voin sitten ostaa, tai 4-50, miten se onkaan. Sitten mä voin päivittää, mutta ei nyt lähdetty tälle tielle sitten, että semmonen tiedetään, että sekin on sitten löytyy kyllä semmonen. Mikä oli sun lempikohtaus? Mikä on mun lempikohtaus? Ai saakeli, tässä on kyllä paljon mistä valita kyllä niin kuin, että kyllä mä, no ei se unohtu mainita kokonaan, se alkukohtaus Libyassa, se kun se Frank Drebin menee vetään turpaan niin kuin kaikkia maailman terroristijohtajia. Siellä oli Gaddafit ja sitten mikäs tää? Mihail Gorbatsov. Se oli, sitten oli tää Khomeini ja mikäs tää musta kaveri oli? Idi Amin. Niin, joo, sieltä löytyy kaikki. Mutta kyllä mä varmaan sanon, että mun lempikohta tästä elokuvasta on varmastikin, niin kuin siis varmaan justiin se Ludwigin toimisto, se, kaikki se sekoilu, mitä sen jälkeen on. Ja sitten se on se isobosainen muija, mitä hän uhkaili häntä betonidildolla, kun se sanoi, että se on saanut valituksen siitä. Niin. Mulla oli Enrico Palazzo. Enrico Palazzo, joo. Kato, kun te ette tiedä, niin Leslie Nielsen, kun meni kuolemaan, niin sitten Enrico Palazzo-niminen hahmo nostettiin MLS, eli Major League Baseballin, niin kuin, MLB, siis Major League Baseballin, niin Hall of Fameen. Ja se kuva Enrico Palazzo ja laitettu seinälle sinne. Niin, eli elokuvassa on kohtaus, missä Leslie Nielsen naamioituu tämmöiseksi fiktionaaliseksi laulajaksi. Niin. Ja sitten jos oli ilmeisesti se baseball-liigan äijä oli luullut sitä, että tämä on joku oikea äijä. Niin, tämä on 88 vuonna niin kuin laulanut tämmöisen maamelaulun tässä. Joo, ja se on merkannut baseballille niin paljon toi hahmo. Siis silleen, että baseball-fanit tietää taatusti, mistä on kysymys, kun tää Leslie Nielsenin naama tungetaan siihen. Ja... Sekin on kyllä vitun hyvä kohtaus, se kun ne näyttää niitä. Nyt katsokaa tässä väliaikavideoita, niin katsokaa tässä niin kuin hauskimpia baseball niin kuin kömmähdyksiä. Niin siellä niin kuin yksi äijä juoksee kentällä, auto ajaa sen yli ja sitten leijona hyökkää sen yhden ajan kimppuun. Yhdeltä lähtee pää. Niin, se on seinään vasten pallo lentää ja pää lähtee irti. Joo, se on, siis tää on niinku täynnä, siis tää on mun mielestä täynnä klassikkokohtauksia, niinku, mitä on aina niinku hauska muistella. Vaikka oluttuoppa se näiden baarissa, niinku, että muistatko se joo, tällä, niin se on ihan täynnä sitten tätä. Joo. Onko se mun vuoro antaa arvosanut 5 tähtä? Joo. Ei siis, tää on niin iso pala elokuvahistoriaa ihan kaikilla mittareilla, ei pelkästään komediaa ja tälleen, vaan tää on ihan niinku käsittämätön mestariteos. Mä sanoisin, että ei siis pakko tähän on tosiaankin 5 tähteä lykätä, mutta niin kun, siis ainoa tämän elokuvan ongelma on se, että tää on nähty niin monta kertaa. Se on. Mutta se on meidän ongelma, ei sitten varsinaisesti elokuvan ongelmahan se ei ole todellakin, se on niin tehokas vaan kuin voi olla. Teillä on harvainta aavistusta, kuinka moneen kertaan mä oon tän nähnyt. Siis, Tämä on yksi eniten katsottuja elokuvia. Tämä on nähty. Mutta ehkä saattaa ehkä kuulostaa kummalliselta, mutta mun mielestä ehkä se jatko-osa on vielä legendaarinen. Alright, hei, nyt saavuttiin tänne pihalle, koska helle on saakelin kova. Viime kerralla kun kuvattiin ykköstä ja se Police-skuadi, niin saakelin sato vettä ja oli kylmä. Mutta, ihan vitun kylmä. Mutta nyt seuraavalla viikolla heti niin oli saakelisti hellettä ja tosiaan niin, nyt tarkenee olla ulkona. Kattelin viimeksi mittaria 29 näytti. ei paha. Mutta hei, nyt siis aiheena jatko-osa The Naked Gun 2,5, eli mies ja alaston osa 2,5, The Smell of Fear.
Ja tämähän tuli sitten vuonna 1991, eli montako vuotta? Onko sitten 2 vuotta sitten meni sitten ykkösestä. Ja ohjaajan pallilla edelleen David Zucker. Kyllä. Joo. Eli sama sakki, joka teki sen ekan ja Police Squadin. Joo, eli tuottajana tosiaan häärii muut toinen Zucker ja sitten toi Abrams ja myöskin käsikirjoittana sitten jo. Ja tässähän tähän on otettu vähän niin kuin nämä ympäristöasiat huomioon. Eli Frank Drebin joutuu vastaan sitten Quentin Habsburgia, siis se on tämmönen teollisuusmoguli joku tämmönen, ja yrittää manipuloida sellainen kaksoisolentoa käyttäen sitten George Bush seniori. Niin yrittää manipuloida sen sitten pitää tämän tutkijamiehen mikä sen äijän nimi oli, saakeli joku? Joo, no nyt kuitenkin. No sanotaan Heisenberg. Joku vastaava nimi sillä yrittää saada sen pitää semmoinen puhe sitten tuolla ihmisille, että niin kun tämä mies, joka on tutkinut asioita, niin että sen pitäisi suositella sitten jatketaan öljy- ja hiilivoimaa ja ydinvoiman käyttöä sen sijaan, että suositeltaisiin aurinkovoimaa ja kaikkia uusiutuvia energioita, siis mitä se oikeasti tämä mies tulisi puhuun sitten näitä. Jep. Olipa huonosti niin kuin selitetty. No eipä sitä niinku... Ei nää nyt varsinaisesti juonielokuvia ole. Että se on. Riittää, että niin kun tietää sen, että Leslie Nielsen jälleen kerran Frank Drebinenä herättää tai aiheuttaa hirveän määrän kaaosta ympärillä. Kyllä. Se niin kuin alkaa jo sillä, kun White Houseissa kaveri alkaa ihan kunnolla sekoilemaan, niin ei jätetä ainakaan ketään kylmäksi. Joo, siis se heti tyrmää Barbara Bushin siinä. Onko siinä tekijöillä ollut jotain, niin kuin, Barbara Bushia vastaan? Se sai sen ovesta naamaan, sitten nyrkistä naamaan ja sitten lopussa se nyrkistä naamaan ja sitten tippuu. Sitten se lentää parvekkeelta, sillä se jää roikkuun. Niin, alushousutella. Niin, onko sillä ollut jotain niin sillä että vittu, tää Barbara Bush kyllä pitää Mä jyrata? luulen, että se George Bushia varmaan sitä yritetty kaikista eniten tökkiä, mutta... Niin, mutta minkä takia se ei lyö sitten George Bushia sitten? Niin en tiedä. Mutta siis tohon aikaan niin täytyy muistaa, että Kuwaitin sotahan alkoi. Ja se oli Niin, mä luulen, siis... että varmaan sillä tavalla yritettiin vähän siihenkin asian kantaa ottaa. Joo, operaatio Desert Storm, niin se oli 89 vuonna sitten ja mä en muista, oliko se jatkuuko se vielä? No ainakin se, niin se rauhanoperaatio jatkuu. Rauhanoperaatio. No mutta kuitenkin niin siis tässähän sitten on myös tämä alkutekstijakso, mitä me ei mainittukaan siinä, että kun tämmönen, että poliisiauto niin kun, on sen sireenin päällä, tai siis sen, mikä se vilkku? Niin, siis vilkun takaa sireeni. kuvattu. Sillä mikä on kliseisesti aina kaikissa tämmöisissä Poliisivalot. Niin se ajelee kaikissa kummallisissa paikoissa. Tässä ajaa vuoristoradassa ja sitten sieltä Siis törmää. ensimmäisen kerran nähdään, että tullaan pillusta ulos. Joo, siis se on ehkä kaikkein luovin se, että poliisiauto tulee avautuvasta reiästä ulos. Näkyy, että se on synnytyslaiton. Mä haluaisin nähdä, kun se poliisiauto tosiaan ajaa sieltä ulos kyllä. Niin. Joo. Lokkikin tykkää. Joo, meillä on yleisöä siellä kameran takana, Lokki tuijottelee. No niin, morjes vaan. Joo, tosiaan niin, siis tosiaan ei ole juonielokuva, mutta niin kuin helvetin hauskaa. No, siis tää vetää vertaa ykköselle ihan silleen. Mun mielestä kyllä. No, siis onhan tässä niinku, että on vähän enemmän kiltimpi, mutta kuitenkin. En mä tiedä, onko tää kilpi. Siis onhan tässä ihan vitusti kaksi ihan helvetistä. On näitä kaikkea seksilelujuttuja, Joo. siis kaikkea niinku typeriä. Ne menee pornoliikkeeseen, niin siellä löytyy moottorisaa, jossa on heiluva dildo ja Joo, ja tällaisia. kaikkea tämmöisiä panemiseen liittyen. Vaikka se kohtaus, missä Frank ja Jane sit alkaa panen, se on vertauskuvallisesti kaikkea. Juna menee tunneliin ja sitten se tykkiä ladataan. Se Coast, jos te tiedätte sen Coast näkymätön rakkaus, niin siitä kohtauksesta on suoraan se tunnusmusiikki otettu ja sitten sen ympärillä rakennettu semmoista muhertelua. Tiedätkö se mitä? No. Mä en ikinä nähnyt Coastia. Okei. Mä en oo ikinä nähnyt Coastia. Erikoinen tapaus. Eikö se ole muuten Abramsin tai jonkun näistä jotain tuottamaan mun mielestä. Jotenkin se on jotenkin sukua jotenkin yhdessä siihen. Mutta se tosiaan niin. Joo. Mutta se on semmoinen, sanotaan näin 90-luvun ehkä taitteen semmoinen niinku suurin rakkauselokuva sitten Pretty Womanin. Että. Joo, kyllä mä sen hyvin tiedän, mutta siis en ole nähnyt ikinä. Joo.
Mutta hei, tässä on ihan sikana hauskoja juttuja. Siis, tässä on varmaan ehkä jopa enemmän kuin sitä ykkösessä. On, ja siis tässä kohdelletaan ihan koko ajan. Et siis niin tässä ei ole minkäännäköisiä suvantovaiheita, tää vaan painaa niin, menee siis niin alusta loppuun. Okei, kun me katsottiin, niin siis oli mukana myös Matsin pojat taas. Niinku. Ja siis täällä on niinku jatkuvasti semmoista niinku naururemakkaa kyllä. Niinku. Ihan koko ajan tuutta. Ja jos niinku tulee mieleen suosikkijuttuja, niin kyllä mun mielestä ainakin, siis mun klassikko on ehkä se, kun se tiedätkö, yrittää nirhata niitä köysiä poikki ja sit alkaa tulee sen Habsburgin päälle, ei kun siis se Heisenbergin, kun se nyt olikaan, niin sieltä putoo niin kuin ensin keilapalloa. Joo, biljardipalloja, keilapalloja, näitä tiedätkö, keiloja putoo ja sitten lopuksi alasin vielä tervaa ja höyheniä, niitä jotain muovipaloja, mitä niitä on. Niin. Ja sitten vielä se, kun se Ed tulee siihen, alright, that's it. Mä en oo enää mikään poliisi. Vammasta hakkaatte. Nyt mä näytän teille. Ja sitten kaikki katsoo. Saiten lättyynsä. Niin. No, that's enough. Niin. Lopeta. Ja sitten, okei, se makaa itse se poliisi siinä. Mun mielestä paras kohtaus oli se Nordbergin, kun se yritti sitä vitun autoa laittaa lähetintä sinne ja sitten päätettiinkin Detroittiin asti. Ja siellä kaikki ihmettelin, että mitä vittua, eikö kukaan ihmetellyt 2 päivään, että mihin se on kadonnut? Niin. Nordberg meni pistää jäljitintä, mutta ei ole sen jälkeen näkynyt. Mihin se lähti? Joo. Ja sitten housut tarvii uudet. Se on ihan vitun hyvä kanssa, kun tää Hector Savage, se tappaja. Itse asiassa se äijä on muuten Cobrassa, se Way of the New World Man. Se, niin onkin, joo. Se siinä supermarkettialussa. Niin se sama äijä esittää tappaja, joka menee tappaa sitten tätä Janea, sitä Frankin tyttöystävää, niin sitten se virittelee sitä äänenvaiminta siellä, kun se muija on siellä suihkussa ja se muija hyräilee jotain laulua, mikä on ilmeisesti hirveän rakas sille, niin sit se alkaa innostua laulaa sitä mukana. Couldn't be more simple than that! Niin sit se räjähtää sillä, kun lyödään vesiletku suuhun. Joo, se pistää letku suuhun jo. Siis tää on ihan täynnä kaikkea näitä tämmösiä. Siis sanotaan näin, että se on ykkösestä ottanut parhaat puolet ja lyönyt vielä yhden pykälän lisää. Ehkä vähän pieni kritiikki, mikä tuli mieltä. Olisiko tässä pari näitä kohtauksia vähän ehkä liikaa? Oli. Tässä on ehkä keskitytään enemmän tähän fyysiseen koheltamiseen sitten taas, kun jos mietitään Police Squadia ja ensimmäistä tätä leffaa, niin se on aika 50-50 sellainen sanailua ja tällainen. Niin, tästä semmoinen vähän niinku puuttu. Tää on koko ajan niinku törmäillään ja kohelletaan. Siis ei ole kohtausta, missä ei niinku kohellettaisi. Joo, heti alusta lähtien kyllä. Ei sillä, siis niinku, suurin osa niistä on tosi hyviä ja onnistuneita. Mutta esimerkiksi se kohtaus, missä justiin tää rullatuolimies, niin kuin toi Frankie alkaa siellä niin cocktailtilaisuudessa sekoilemaan, sen päälle kaatuu ja se rullatuoli menee. Okei, tää nyt oli vähän turha, tiedätkö? Niin ja tuntui sitten vähän silleen, että se ei ollut niin kuin... Kun se yksi piti sitä puhetta siellä, niin sitten näytettiin sitä yleisöä, että kaikki oli nukkumassa silleen, niin kuin mitä ihmeellisimmissä asennoissa sun muista. Sekin oli vähän niin kuin niin, että... Mutta koko vittu nukkuu leuka pöydässä sillä, että jalat on niin kuin niskassa. Se on just se pointti. Sitten yksi asia, mistä vähän annan miinusta, siis mikä kun meillä on ensimmäisessä osassa aivan mahtava, toi Ricardo Montalban on tää Khan äijä, mikä sen nimi nyt olikaan, se pahis siinä. Niin tässä meillä on sitten Robert Goulet, on sitten tää Habsburg, Quentin Habsburg, niin se ei ole ihan yhtä hyvä. Siis, ei todellakaan. Ei se huono ole, mutta se ei ole niin, siis siinä ei ole samanlaista karismaa kuin tällä toisella äijällä. Ja itse asiassa hauska fun fact on, että siis molemmat on siis Ricardo Montalban ja sitten tää Robert Goulet, niin ne on molemmat siis niin pääasiassa TV-näyttelijöitä. Niin onkin. Ja sitten ne oli, mun mielestä toinen oli ainakin Police Squadissa kuolemassa siinä alkutekstissä. Joo, niin oli. Eli ne on kierrättänyt sitten samoja näyttelijöitäkin tuossa, että on pitänyt sille omista huolta. Joo. Mutta olihan tää niinku helppo katsoa, ei ollut ei mitään ongelmia. Siis tosiaan niin, mikäs tämän pituus nyt on joku vähän reilu 80 minuuttia. Niin. 85 lukee tässä, niin ei todellakaan mitään ongelmaa. Se menee niinku siivillä. Ja siis se on niinku jännä juttu, että siis tää on niin tuttu elokuva, siitä huolimatta. Kyllä. Tää niinku mä muistan tän täysin. Ei se ollut mulle mikään ongelma. Joo, ja toi ei mä muistin, että tää olisi ollut vielä vähän roiskimpi, mutta ei se haittaa. Kyllä se niinku...
Ei ainakaan aika tätäkään ollut syönyt. Että tää on niinku, mun mielestä se on just täydellisen pituinen ja kuten sanoin, niin Leslie Nielsen on oma alalla ihan nero. Että tota jatkaa sä et enää niinku... Joo, ja mun mielestä se on ehkä tässä vielä niinku enemmän niinku Leslie Nielsen. Joo. Siis kaikki nämä ilmeet ja nämä kaikki on mun mielestä tässä jalostettu ehkä siihen huippuun. On, kyllä. Että kyllä. Ihan samaa mieltä. Joo. No, Arvo sanot. 4,5 tähteä. Joo. Mä annoin 5 tähteä ekalla, tälle tulee 4,5. Että, koska tässä on soundtrack, tässä kaikki toimii. Tässä on ensinnäkin se tunnusbiisi on ihan vitun ikoninen. Niin eikä se ole sitä sarjasta? Niin, siitä. M-Squad-sarjasta, mutta tää leffa on tehnyt paljon tunnetummaksi. Niin, siis, joo, ja sehän, mä en muista sanottiin sitä, mutta Ira Newborn on tehnyt niin. kaikki noin musiikit. Okay. Ja Ira Newbornihan on siis tosi laaja musiikkikirjon tehnyt ja muun muassa Ace Ventura on tehnyt musiikit ja siis helvetin moneen leffaan kyllä. Ja tässä se kuulostaa kyllä joo, ihan oli kyllä tuttuja pärstöjä oli kyllä todella paljon, poimi niitä sieltä. Että. Kyllä mä sanon, että siis jos 10 tuli tolle ensimmäiselle, kyllä mun tälläkin on pakko 10 antaa, koska niin 10/10 ja 5/5, siis siinä mielessä kun tää on ehkä vielä legendaarisempi tää joo, siis se on meidän ikäpolvelle varmaan vielä kovempi. Tässä on pieniä heikkouksia verrattuna ensimmäiseen, mutta niin kuin siitä huolimatta, niin kyllä mä silti aina kuule puskee ihan kuule tuonne. Joo, muuta tuli se 4,5. 4,5 ja 5 tähteä sitten. No. Sitten 3 vuotta myöhemmin, 94 vuonna sitten tuli 3. osa sitten, koska tämähän oli aikamoinen menestys ja ensimmäinen, joten pakko sitä oli 33 ja 1/3 osa. Sitä mulla nyt ei olekaan näyttää, ei ole meillä... Meillä on kansia, katsottiin YouTuben kautta. Joo, YouTubesta vuokrattiin ja pitää kyllä miinukseksi sanoa, että vaikka oli HD-kuva, niin vaikka sen luki, että on tekstitys, niin ei kyllä ollut mitään tekstitystä. Pitäisi olla. Niin. Sitten tämmöisessä leffassa pitää olla, koska siellä on sitä sananäppäryyttä kanssa. Ja sitten kun siellä oli kuitenkin nuorempia paikalla, jotka ei niinku välttämättä tajunnut. Niin joo, mutta pointti on se, että niin kun älkää luottako siihen, että lukee tekstitys, niin se ei välttämättä tarkoita, että mitään tekstitystä olisi. Mutta joo, hei, tässähän ohjaaja vaihtui sitten siinä 3. että se oli semmoinen kuin Peter Segal oli tullut ohjaajaksi sitten. Että... No siis se on muun muassa ohjannut Stallonelle ja Robert De Niro tämän Krutke Match. Okay. Eli sen leffan ja sitten se on ohjannut muun muassa myös tällä Adam Sandlerin tämä Luumurskaajat remakein. Okay. Eli mitään muuta mä häneltä en tiedä, mutta sen verran mä niinku poimin. Joo, mutta silti käsikirjoittajat ja tuottajat on silti pysynyt samalla. Sama, että Zuckeri, Abrams Zuckeri oli vielä tässä tekemässä. Että kyllä voidaan sanoa, että niinku vielä sama meininki jatkuu sitten jo. Mutta kyllä nyt loppuja vietiin. Niin. Nyt alkaa olemaan niillä tankki tyhjä. Alkaa olemaan taskut tyhjänä kyllä nyt tässä. Että tässähän Frank Drebin eläköityi poliisi squadista sitten ja hän on naimisissa tämän Janein kanssa ja sitten niillä tulee vähän ero, koska ilmeisesti Frankia ei huvita panna sitten tai jotenkin tällä. Ja sitten käy ilmi sitten, että semmonen, mikä se oli, Dirk McGirk, siis tää itse asiassa loistava, Fred Ward näyttelee tätä pahista, että se on vankilassa ja suunnittelee sitten sanottu terroristi-iskua. Pap Smearia hän palkkaa sen rikon sinne. Pap Smear palaa ykkösosasta ja se on jotenkin jännä, kun eihän Pap Smear ole kauhean iso hahmo niin tässä ykkösessä, mutta Pap Smear on ilmeisesti vannonut tuhoamansa amerikkalaisen demokraatin ja se palkkaa tämän rikon. Rick the Slasher McGirk, joku tämmönen. Niin, tai sitten Fred Ward. Just. Niin palkkaa sieltä vankilasta, että tekee terroristi-iskuja. Sitten Leslie Nielsen sitten Frank Drebininä sitten ensin yrittää soluttautua spermapankkiin ja saadakseen johtolankoja tähän, vaikka se ei ole poliisi, mutta haluaa tehdä niin kuin, tiedätkö, palveluksen vanhoille kavereille niin sieltä Nordbergille ja siellä se Anna Nicole Smithin esittämän Frank Wardin tää Rikon tyttöystävä on töissä siellä spermapankissa. Hän niin kuin sen kautta sitten. Ja sen jälkeen sitten Frank Drebin lähtee soluttautumaan vankilaan sitten, että kun siellä menee sen sellikaveriksi sitten ja yrittää ystävystyä tämän Fred Wardin hahmon kanssa. Ja sieltä he pakelee sitten ja lopulta sitten käy ilmi sitten, että tämä Fred Wardin rikollisporukka, jossa muuten kuuluu se sama mummeli, joka on tuossa Goonieksessä, on se pahis. Niin, ja sitten myös tuossa Blues Brothersissa. Joo.
Niin tää porukka yrittää sitten tehdä tätä Oscar-palkintoa, Oscar-gaalaa sitten tämmöistä pommi-attentaattia. Mä en oikein tiedä, miten tää nyt pitäisi sitten vaikuttaa amerikkalaiseen yhteiskuntaan. Mutta niin koska siis parhaan elokuvan aikana niin tässä räjähtää. Niin. Mutta tässä on sen juoni näin niin kuin ihan pähkinänkuoressa ja siitä lähtien niin kuin tässä on taas jälleen kerran kavalkaadi erilaisia vitsejä. Leffahan alkaa sitten parodialla tuolla Untouchablesissa, että siellä se ammuskelukohtaus juna-asemalla ja siellä näitä vauvoja pelastetaan ja tällä. Ja tässä on myös teemana vähän tämmönen niin kuin, tiedätkö, vauvakuume sitten. Jo. Niin, kuulostaako hyvältä? Ei kuulosta. Ei. Se on, tää on kyllä enemmän perhe-elokuva kuin muut. Eli tää on itse asiassa ihan helvetistikin kiltimpi. Joo, mustakin tuntuu. Siis, se on kiltimpi ja sitten voisiko sanoa, että se on enemmän tohon koheltamiseen taas ja sitten se on niin alleviivaavaa sen niinku Frank Drebinin semmoinen hölmöys ja koheltaminen, että se niinku joka kohtauksessa pitää tehdä asioita liikaa. Joo, siis siinä missä niinku ykkösessä koheltaminen oli sellainen maltillista ja kakkonen lisäsi koheltamista, niin tää ihan saman verran lisää sitten kakkosen näiden koheltamista ja se ei enää ole oikeasti kauhean hauskaa ja siis niinku okei, se spermapankkikohtaus, mun mielestä kestää ihan liian kauan. Loppukohtaus. Se on melkein puolet leffasta on Oscar-kaalassa. Joo, siis Oscar-kaala. Niin. Siis mä veikkaan, että se on ollut se ensimmäinen idea, kun ne on alkanut, ne on keksinyt, että tehdään jatko-osa. Okei, mitä voisi tapahtua? Oscar-gaala. Mun mielestä hauskimmat hetket on nimenomaan se, että mitä elokuvia ne käsittelee siellä Oscar-gaalassa. Niin ja siis se, että niinku, vittu, jotenkin musta tuntuu, että sekään ei oikein niinku ole niin hyvä kuin voisi olla. Että niinku, ei olekaan. Niinku, okei, mä tykkäsin siitä äiti Teresa-pätkästä. Se oli oikeasti hauska. Joo, mutta niinku, jos vertaa niinku mietitään, se on vähän sama juttu. Tuossa ensimmäisessä osassa, niin on se baseball-keikka. Niin, siis siinä on paljon, se on paljon, toimii paljon paremmin se baseball-kohtaus. Tässä tää jatkuu ja mä en oikein nyt niinku tiedä, että niinku. No kun se oli enemmänkin, se baseball-kohtaus oli enemmänkin Huey Lewisin musiikkivideo. Niin. Et siinä näytettiin se Huey Lewisin niinku musa, koko biisi tuli läpi ja näytettiin se baseball-sekoilu siinä. Joo. Eli mut tässä mulla ei edes tullut varsinaisesti mitään niinku biisejä mieleen, mitä tässä soi. Totta kai se niinku oma. Olihan siinä Huey Lewis. Oli alussa se soi siinä. Silloin kun se oli se niin sanotusti perhe-elämää, eli näytettiin siinä. Sekoili siellä kaupassa ja muovipussien kanssa ja yritti kokkailla kaikkea. Mut sittenhän se meni tommoseksi jopa tylsäksi. Kyllä se vähän tylsää on. Niin. Ja siis, hei herra jumala, siis toi leffahan kesti niin kun, tiiäksä, se 82 minuuttia ja lopputekstit alkoi 75 minuutin kohdalla Palttiaralla. Niin siis siitä huolimatta tää on heittämällä tuntui niin kuin kaikista pisimmältä kyllä näistä tää. Ihan ylivoimaisesti. Joo. Eikä siis silleen niinku mä en haluaisi haukkua tätä, eikä silleen, eikä tää siis, tiiäksä, kun tää ei ole paska. Tää pärjää mille tahansa muulle komedialle, paitsi vittu mies ja alastomilla aseilla. No en tiedä mille tahansa komedialle, esimerkiksi Prinssille Morsia. No joo, mutta siis nyt ymmärrä kuitenkin, mitä mä siis ymmärrän hyvin ja siis niinku, tässä on hetkensä kyllä, mutta kun tää ei vaan oo niinku samalla tasolla. Kun esimerkiksi, verrataan vaikka Top Secret, Airplane. Miesosasto 1 ja 2. Ei se pääse lähellekään. Mutta tässä oli semmosia muutamia semmosia oivaltavia. Esimerkiksi Beavis and Butthead tuotiin mukaan tähän. Se oli hauska hetki. Ja sitten oli Thelma & Louisista parikin pätkää oli. Niin, siis tässä musta huomasitko, että mun mielestä noin edelliset elokuvat ei kauheasti parodia. Niin, mitä sä Lokki huutelee? Lokki haluaa ruoata. Eikö se on vittu ihan paska? Ihan paska, mä oon nähnyt. Joo. Niin ei ole kauheasti filmiparodioita, mutta tässä oli jo aika paljonkin. Ja oli itse asiassa, tosi paljon. Voisiko tätä oikeastaan jo niinku vähän sanoa, että tää vähän petaa niinku tämmöstä Spy Hard-tyylistä, tiedätkö? Leslie Nielsenin tulevaa uraa. Niin, vähän tämmöstä niinku spoof-elokuvaa sitten. Täytyy sanoa, Leslie Nielsen. Ne on niitä harvoja elokuvatähtiä, jotka kukoistaa niin ihan viimeisinä vuosinaan sitten niin kirkkaimeen sitten. Niin ja siis hän oli ihan suvereeni vittu komedian hallitsija. Et sä keksinyt, okei, Jim Carrey tuli vähän myöhemmin tästä, kun oli tän jälkeen tullut. Mutta
tiedätkö, kellä toisellakin urkeeni ura tästä sitten hyvinkin avoimeksi sitten tästä kyseisestä elokuvasta? No. Meillä ei ole puhuttu sitä ollenkaan. Bobby Pommi. Anna Nicole Smith. Anna Nicole Smith, niin hän oli Playboy. Kyllä. Playboy-muija. Ja, mutta hän tuli tunnetuksi sillä, että hän ui tämmöisen vanhan äijän housuihin ja niin sanotusti vei sen omaisuuden. Mutta se nehän tappeli pitkään oikeudessa, mutta ensinnäkin Anna Nicole Smith. Kyllä se on tässä hyvän näköinen. On siis, ja siis mun mielestä oli hyvä tässä. Siis oli hyvä roolissaan ja tälleen niin eihän se nyt ihan kamalan suuri rooli ole. Ei. Kyllä. Niin. Ja niin kuin jos nyt vertaa sitten seuraaviin elokuviin, mun mielestä nämä tulee sen jälkeen sit vasta tulee siis toi Skyscraper. Joo, Skyscraper, niin siis tää on Oscar-suoritus tässä elokuvassa verrattuna niihin kyllä, että niin kuin, mutta se siis jonkun verran Anna Nicole Smith teki sitten niin kuin näitä tämmöisiä low budget action filmejä sitten, että siihen loppui sen ura sitten kyllä hyvinkin nopeasti. Kuten mä sanoin, tää heikoin lenkki on se, että tää on tylsä. Käsikirjoituksenhan tää vähän niinku pissaa. Toisaalta taas se ohjaaja, joka niinku, mä olisin halunnut, että se olisi hoitanut, David Zucker olisi hoitanut sen ihan loppuun asti. En tiedä, olisiko tää ollut sitten sen parempi. En tiedä, me emme tiedä sitä, että ne voisiko ollut. Todennäköisesti ehkä, mutta voi olla, että ei. Joo, ja ne on tajunnut lopettaa tän näin. Okei, niinku, nyt tulee remake, mistä me varmaan kohta puhutaan, mutta se ennen vielä siitä mä haluan vielä mainita tässä, siis Fred Ward on tosi hyvä. On. Ja se toimii tässä. Se on vähän tämmönen Paul Mooney-tyylinen, tiiäksä, niin 20-30-luvun gangsteri tässä. Niin kuin. Ja mun mielestä vetää tässä hyvän roolin. On, siis Fred Ward on aina hyvä. Mä en tiedä, se on yksi semmosia äijää, tiiäksä, kans niinku, että kun pitäisi mainita joku semmonen kulttinimi, niin se tulee sieltä jostain. Ei ensimmäisenä aina, mutta esimerkiksi niin kuin vaikka Lance Henriksen, mä lasken sen ihan samaan kastiin, niin kuin samaan samaan luokkaan niiden kanssa. Mutta joo, arvosana. Mä 3,5. Tää on ihan selvästi huono aina, eli se, että 4,5 annoin edellisen, niin se droppi on kuitenkin jo yhden verran, niin en mä niin oikein voi antaa enempää. Kyllä mä tän kanssa viihdyin, mutta ja tällä on paikkaansa elokuvahistoriassa. Mä en pääse noin korkealle, että niin kun, mä sanoisin, siis tää on vielä valitettavasti sillä lailla rakenne tässä elokuvassa, että tää tuntuu tätä huononeen niin loppua kohti. Se ei pidä niin kuin pihdeissä. Mä annan 2,5 tähteä vaan, että niin kun, kyllä mä tän varmasti tuun kattoo vielä joskus toistekin, mutta niin kun, ei saakeli, kyllä se taso laskee vaan niin kuin, tosi reilusti sitten. Mutta katsotaan sitten, kuinka paljon taso laskee sitten, vai nouseeko se peräti sitten, kun se on tulee 1. päivä elokuuta, tosiaan tulee ensi-iltaan Liam Neesonin tähdittämä miesjalastonassa. Eli tätä katsellessa sitten on seuraava, varmaan huomenna sitten on ensi-ilta ja kyllä me se mennään kattoo ja annetaan sitten hyvä mielipiteemme siitä, mutta jos näin niin puhutaan trailerista. Niin. Mitä enemmän mä sitä matskua on saanut irti ja nähnyt, niin sitä enemmän mä oon tosta alkanut tykkäämään. Mulla ei ole kyllä näin optimistiset odotukset kyllä. Että se traileri näyttää hirveätä sian paskalta, musiikit paskaa, kaikki paskaa kyllä, vitsit näyttää typeriltä. Ehkä se toinen traileri vähän parempi. oli. Se eka oli ihan hirveätä. Mä olin silleen, että mitä vitun paskaa tää on, että mä tuun ikinä kattoon tätä. Ja siellä joku äsken valokuvas meitä. Semmonen nainen valokuvas äsken meitä tuonne puun takana. Ei se varmaan meitä. Ei, kyllä se kuvasi äsken ihan meitä. Eiköhän se ole enemmän kiinnostunut tuosta kirkosta meidän parista YouTube-assholeista puhumassa vanhoista elokuvista. Joo, mulla ei ole kauhean korkeat odotukset, mutta optimisti, siis niin kuin hyvin mielin kyllä mennään katsomaan. No yleensä semmoiset, kun sulla ei ole mitään odotuksia, niin sitten yleensä onnistuu yllättämään. Tämä on semmoinen, mikä kannattaa kaikkien pitää mielessä. Niin. Ei odota. Niin, ja siis täydellisen pituinen ilmeisesti, 85 minsaa. Thank fucking god. Mä alettiin just miettinyt tätä nykyajan buumia, niin 2,5-tuntiset läpät, niin ai saatana. 2 tuntia vartti tai jotain. Ai saatana. Mutta joo, hei, sitä odotellessa kerro kommentit, mitä olette mieltä näistä miesjalostononsa elokuvista. Ja nyt sitten lähdetään elokuviin katsomaan seuraavaa settiä. Kiitos katselusta ja seuraavaan videoon sitten, moro!